Tänään päästään vihdoin kylvämään ja me kylvetään yhteistyössä Hankkion ja Väderstadin kanssa tällaisella nelimetrisellä rapidilla. Ja tämän rapidin lisäksi meillä on Hankkion kanssa yhteistyössä tommonen 660 Class. Ja siinä on myös automaattiohjaus, joten päästään testaamaan sitä tässä kylvön yhteydessä. Mutta kylväminen aloitetaan tietysti siitä, että katsotaan, että traktorissa on kaikki kunnossa, eli katsotaan öljyt ja jäähdytinesteet. Ja sen jälkeen voidaankin ottaa kylvinkone perään. Tänä vuonna me kylvetään pääosin ohraa niille pelloille, jotka tullaan puimaan. Ja sitten me kylvetään myös koko viljasäilörehuseosta, johon tuli 80% ohraa ja sitten 20% vehnää. Ja sen lisäksi me kylvettiin koko viljasäilörehuseosta, johon tuli 20% vehnää ja 80% ohraa. Urakoitsija pui meille kaiken. Ja sitten tehdään itse ajosilppurilla koko viljasäilörehuseos suoraan liittymään. Tässä vaiheessa me voidaankin hypätä tänne koneen sivuun, nimittäin täällä on tällaiset napit, mitä painamalla me saadaan ensin esitäytettyä noi rullat ja sitten sen jälkeen tehtyä se kiertokoe. Nyt me halutaan ihan ensin esitäyttää noi syöttörullat, jotta sitten kun me tehdään se oikea kiertokoe, niin se ei syötä tyhjää kierrosta, kun se laskee niitä sykäyksiä. Pluspainiketta painamalla me saadaan esitäytettyä nämä syöttölaitteet ja kuten näette, niin sieltä tuli äsken vähän siemeniä ja täällä syöttölaitteen sisällä on nyt sitten ne siemenet valmiina sitä oikeat kiertokoetta varten. Nyt me halutaan enää tyhjentää nämä syöttökaukolot. Nyt kun meillä on kone valmiina kiertokoetta varten ja me ollaan esitäytetty toi syöttölaite, niin me voidaankin alkaa sitten kiertokokeen tekoon. Ja täällä koneen sivussa olikin tää tähkänappula, niin sitä painamalla me saadaan otettua tää kiertokoe. Eli nyt me painetaan tätä tähkänappia. Me halutaan mahdollisimman kattava tulos, joten tätä kannattaa painaa ihan hetken aikaa, niin tonne ehtii kertyä paljon siemeniä. Ja tältä näyttää nyt täällä kiertokoekaukaloissa, niin mennäänpä hakemaan punnituslussi ja vaaka. Ja punnitaan yhdessä, että kuinka paljon siementä siellä tuli tuolla sykäysmäärällä ulos. Tää on kätevä ripustaa tänne. Näin, ja tähän saa yksinkin hyvin kaadettua noi kaukalot siemeniin.
Täältä salkusta löytyy kätevästi vaaka. Täältä salkusta löytyy myös paljon kaikkea muuta hyödyllistä. Nimittäin täältä löytyy esimerkiksi kylväsyvyyden mittari, mitä me käytetäänkin myöhemmin. Vähän avainta. Ja sitten myös tällainen magneetti, millä saisi tuohon kylvinkoneeseen kiinnittää vaan. Mutta me ei nyt tarvita noita muita. Otetaan vaan tää vaaka. Vaaka päälle, nollataan se, minkä jälkeen voidaan ripustaa tää kiertokoepussi tähän vaakaan ja katsotaan, että se ei osu mihinkään. Ja me saatiin 3,72 kiloa. Ja tässä vaiheessa suunnataan takaisin tuonne hyttiin. No niin, ja nyt me ollaan päästy takaisin traktorin hyttiin, jonka jälkeen me halutaan avata täältä pussin painokohta ja kirjata sinne toi määrä, mikä meille tuli. Se oli tosiaan 3,72 kiloa, joka me kirjataan tähän 3,72. Jonka jälkeen me vaan mennään tästä kohdasta pois. Painetaan tonne siemenkiertokoe. Se on sen sinne nyt tallentanut, jonka jälkeen voidaan palata ihan suoraan tähän kotinäkymään. Ja sitten seuraavaksi tehdään täysin sama kiertokoe lannoitteelle. Aloitetaan lannoitteen kiertokoe. Me halutaan laittaa 200 kiloa apulantaa hehtaarille. Hyvä. Ja nyt me mennään sitten tekemään täysin sama kiertokoe. Ensin esitäytetään toi syöttölaite, jonka jälkeen käytetään se syöttölaite ja laitetaan se pussin paino tänne. No niin, ennen kuin päästään vielä muokkaamaan, niin tehdään pikku välihuollot. Mulla meni laakeri tästä yhdestä lautasesta, niin mä nyt sitten vaihdan sen. Mä otin tosta uloimman kiekon irti ja vaihdan sen sitten tähän näin, niin ei tarvii nyt lähteä hakemaan jostain varaosia. Mutta koitetaan. Jos nyt olisi kaikki pultit ja mutterit ja kaikki noin niin kunnossa, niin voisin saada tän ehkä joskus valmiiksi. Siitä mä nyt kierteen ehkä. No niin, siinä se on nyt valmis. Mä pääsen taas jatkaa pellolle. Pitää vielä lisää jäähärinestettä, niin sitten pitäisi olla kaikki kunnossa. Tästä sellikyytiin kylvinkoneeseen. Se on tossa pienen kävelymatkan päässä, mutta siis me ollaan muokattu nämä pellot kerran karrierilla ja sitten ollaan suoraan kylvetty päälle. Mun mielestä ei ole edes tarvinnut muokata yhtään enempää. Tää on mennyt tosi hienoksi yhdelläkin vedolla. Syy sille, miksi ei tarvii niin paljon muokata, on se, että toi Rapidissa on niin paljon muokkaavia elementtejä, niin se on sitten kylvinkonekin on muokannut sitä maata jo sen verran lisää. Verrattain esim. Viime vuoteen niin me vedettiin Spiritillä muokkaukset silleen, että me vedettiin, olisiko ollut 2 kertaa karrierilla ja sitten vielä kerran äkeellä. Niin verrattain tähän niin on oikeasti ainakin polttoainekustannuksissa säästetty. Nyt mä oon kylvänyt ensimmäiset 7 hehtaaria, 7,7 hehtaaria. Niin ensimmäisten hehtaarien mietteitä. Siis ihan super hyvä tää kone, niin kun helppo käyttää, helppo säätää. Mun piti säätää työsyvyyttä ja se toimii ihan super hyvin niin hydraulisesti. Mä näytän sen teille, että miten se toimii. Ja sitten sillä tavalla yksinkertainen, että kaikki on aika helposti tehtävissä.
Täällä on ihan superhyvä työkalu tän kylvösyvyyden mittaamiseen. Nimittäin tämä. Mä otan tän mun näppärän hienon työkalun ja sit mä vaan alan täällä haravoimaan ja etsiin niitä siemeniä. No niin, no sieltä löytyy nyt yksi ja tossa näkyy niinkö toinen. Ja tuolla niitä on näköjään vähän enemmänkin. Eli tässä on niinku meidän siemenrivi. Ja sit mä sit mä vähän tasotan tätä maata tästä. Ja sen jälkeen mä laitan tän tähän siemenen viereen. Painan sen alas tonne maahan. Näin. Ja sitten tässä me nyt nähdään, että tää mun siemen on, tässä on niinku 4 senttiä tässä mun just sormen alla, niin se on just 4 sentissä. Ja siihen mä oon erittäin tyytyväinen. Niin ei muuta kuin siemenet takas sinne maan alle ja kovaa ajoa. Eli jos me kuitenkin haluttais muokkaa sitä kylvösyvyyttä, niin sillä, että me lasketaan kone alas, me saadaan tää painike aktiiviseksi. Ja tää on se kylvösyvyyden säätö. Ja sitten vaan noista painikkeista, mistä lasketaan ja nostetaan konetta, niin saadaan säädettyä sitä kylvösyvyyttä täältä hytistä. Ja sitten tässä koneessa ei ole sitä automaattista niin kylvösyvyyden säätöä, mutta jos itse tietää, että tuossa on vaikka joku savisempi paikka, niin siitä voi sitten suoraan säätää tuota kylvösyvyyttä. Sekä tämä traktori että tämä kylvinkone on toiminut ihan mahtavasti yhdessä. Ja no Claas on traktorina mulle itsestään jo tuttu, mutta tämä automaattiohjaus on itse asiassa mulle täysin uusi myös. Meidän omassa yhdessä Claasissa on automaattiohjaus, mutta se on sitä vanhempaa mallia, joten tämä uudempi automaattiohjaus on ollut mulle ihan täysin uusi niin kuin itselle. Ja Lovisa sanoi, että tämä on kovin hämmentävä, mutta mun mielestä on tosi yksinkertainen sit kun tätä oppii käyttää. Että toki mäkin olen soittanut jo jonkun videopuhelun tonne hankkijan suuntaan, mutta sieltä on aina tullut tosi hyvät niin kuin neuvot. Ja sitten toisaalta niin kuin, kun kerran oppii tekemään sen, että mitä tavallaan tuolta hakee, niin sit se on tosi helppo tehdä uudelleen. Ja mä oon kyllä niinku tosi paljon tykännyt siitä, että mä oon päässyt olemaan niin etuoikeutetussa asemassa Lovisan kanssa, että me ollaan viime vuonna saatu koittaa sitä Spirittiä ja nyt tänä vuonna tätä Rapidia. Saa ensinnäkin tosi hyvän käsityksen näistä niin Väderstadin kylvinkoneista tietysti, mutta myös, että nämä on vähän erilaisia koneita. Spirit on puhallinkone ihan ensinnä. Ja tietysti tämä on ehkä tämmöinen perinteisempi kylvinkone. Mutta mistä mä oon paljon kanssa tykännyt, niin tässähän ei ole semmoista tavallista maapyörää tai semmoista, mikä sitten hallinnoi sitä syöttöä. Vaan tässä itse asiassa no normaalisti tämä menisi siitä gepsistä, että paljonko tämä tai paljonko tämä kulkee. Mutta tällä hetkellä niin me yhdessä Väderstadin kanssa vähän tätä muokattiin, koska mulla oli GPS:ssä vähän jotain toimivuusongelmaa hetkellisesti. Mutta me saatiin tosi hienosti kompromissittua ja me laitettiin se niin, että se laskee tuosta traktorirenkaasta niitä kierroksia ja sitten sen mukaan se ilmoittaa sitä vauhtia tolle kylvinkoneelle. Ja syöttömäärä on ollut tosi hyvä ja on ollut tosi paikkaansa pitävä. Ja mistä mä nyt tiedän tän, niin täällä on siis tämmönen kaavio välilehti, missä sitten näkee, että kuinka paljon on mennyt täältä lannoitetta sekä sitten siementä sille hehtaarimäärälle. Mä en ole nollannut sillä tavalla hehtaarien välissä. Viime vuonna mä tein niin, kun oli se Spirit käytössä, koska mä halusin kokeilla toimintoa, mutta me ollaan pääasiassa kylvetty aika samanlaisia kasveja ja aika samanlaisia määriä koko ajan, niin se ei ole sillä tavalla ihan mahdottomasti muuttunut. Joten mulla on ollut hyvin luottavainen fiilis siis. Sitä yritin tässä sanoa.
kylvöpäivä tuleekin nyt sitten päätökseen, koska saderintama lähestyy aika kovaa vauhtia. Ja tämän päivän kylvötavoitteeseen, joka oli 32 hehtaaria, ei ihan täysin päästy, että 27 hehtaaria tuli kylvettyä, niin loput jää sitten huomiselle aamulle, koska sade jos tulee, niin pitää mennä ajaa konehalliin ja tältä päivältä voi lopetella sitten hyvillä mielin kuitenkin tähän, että aamulle ei jää ihan hirveästi tätä peltoa enää ajettavaksi. Ekat 130 hehtaaria kylvetty ja ajateltiin nyt vähän päivitellä fiiliksiä, että mikä fiilis on koneesta ja kylvämisestä tällä yleensä. Ja tietysti tällä traktorilla myös, koska tämä traktorikin on hankkijan. Pakko sanoa, että mä oon kyllä tosi paljon tykännyt kylvää tällä. Ihan rehellisesti niin mä tykkään siitä, että tää taittuu tosi pienessä tilassa, joten pienet pellot on niinku tosi helppoja. Ja myönnettäköön, että meillä on joillain pelloilla sähkötolppia, niin niiden kiertäminen on helppoa ja mun mielestä kone on tosi helppo hahmottaa. Ja samoin toi käyttöjärjestelmä on yksinkertainen sitten, kun ymmärtää, miten se toimii. Sori vaan kaikki Väderstadilla ja hankkeella, kun mä oon soitellut niin monta kertaa. no ainakin muokkaajan näkökulmasta se, että esimerkiksi verrattaen Spirittiin viime vuonna, niin se tarvitti paljon tarkemman niin kun, muokkausjäljen. Joo, kun sitten tässä on, ei tarvi olla ihan niin kuin smoothi se jälki. Niin Joo. se on ollut ainakin mun näkökulmasta. Ei tarvinnut niin paljon sitten olla muokkaamassa peltoja. Että Joo, me ollaan saatu tosi kätevästi silleen osa pelloista, että me ollaan muokattu vain yhden kerran. Meillä on toi Väderstadin Carrier, tuolla lautasmuokkain ja siinä on ne crosscutter-terät, niin sillä ollaan vedetty yhden kerran, joitain lohkoja kahdesti, mutta ja nämä, mitä me nyt äsken kylvettiin, niin oli olkipeltoja. meillä oli tästä koneesta myös ihan superhyvä ja kattava käyttökoulutus, mikä on auttanut tosi paljon siihen, että se kylvöille lähtö oli tosi paljon niin kuin sujuvampaa. Ja mä sain myös tosi hyvän käyttökoulutuksen hankkijalta tuohon Klassin uudempaan automaattiohjaukseen. Niin nyt mä oon osannut sitäkin sit hienosti käyttää, vaikka jonkun videopuhelun on siitäkin joutunut hankkijalle soittaa tässä kylveen aikana. Meidän kylvöt on kestänyt tovin, koska meidän ensimmäiset kylvökset oli vähän aikaisemmin. Sitten tässä välissä tuli semmonen noin viikon jakso, että me ei hirveästi päästy kylvämään, koska satoi. Mutta se ei toisaalta haittaa yhtään. Nimittäin ne ensimmäiset oraat on tullut jo pintaan ja on kiva katsoa, että ne on tosi tasaiset. Vaikka siis se pelto oli aika haastava ja sillä tavalla siinä on mäkiä, se on aika laaja ja siinä on maalajivaihtelua ja toisaalta tässä koneessa, tässä yksilössä ei ole sitä automaattista kylväsyvyyden säätöä tai automaattista vannaspainatusta. Ja mun mielestä silti tuli tosi tasaiset oraat. Toi pelto kynnettiin syksyllä ja sitten muokattiin äkällä ja sitten vielä Carrierilla. Vähän eri järjestyksessä kuin normaalisti, mutta niin me tehtiin. Ja saa nähdä, että millainen niinku, lopputulos sitten, niinku, kun ne myöhemmin tulee. Kyllä. Niinpä. Mutta tässä vaiheessa näyttää tosi hyvältä. Ja siihen on kylvetty seosviljaa. Joo. Vedettiin noin puolet ja puolet, ollaan vedetty seosviljaa ja sitten puolet ihan puhdasta ohraa. Joo, niinpä. Eikö se niin?